Niin Jeesus tulee yöllä hakkaamasta. Tää vittu. Siis hänellä on semmonen niinku teoria mielessä, että Jeesus... Vähän niinku remember, if you masturbate, Jesus will see what you're doing. Niin voin vähän kuvitella, että parempaakaan tekemistä on sille. Don't you do that, I can see your willy. Put that back there, put that back into your pants. Sitten kahtaa ylös, mä antaa aivan niin sillä masturbating intensifies. Jeesus on sille, oh god, why? How do you like me now? Fucking weird man. What sorcery is this? Oh shit. Jaha, Peetossa oli heti oven takana boomeri. Oh sorry, on pakko ottaa huumeita. If this is appropriate right now. Is this a good time to take my heroin? Sorry, this is necessary. Jos mä olisin zombie kolmiksessa. Niin, sille vittu paras mahdollinen tiimikumppani on kuitun narkkari. Se on oikeesti ihanne tilanne. Mä en oo ikinä huomannut tätä huomannut. Mitä? Mä en oo ikinä huomannut tätä huonetta täällä. Täällä on tämmönen pikku kammari. Oh, that's where I do all my dirty things, you know. Täällä pihalla on joku pakettiauto. Mun kaikki työkalut on siellä. That is nasty. Get in the elevator! Elevator? Let's descend back to the darkness! Boomer, mitä vittua? Oh fuck? Boomeri? Are you fucking kidding me? Olkaa varovaisia, boomerin oksennus saattaa tulla silmilleen ihan missä vain. Oh yeah, pistol. Oh, shotgun. Let's fucking go. Mitä? Täällä on hunteri. Niin. Rupes suoraan noista lehtiekestä. Damn, motherfucker. You're going down! You're going down! Oh man. Oh shit. Oh shit. You need help? Oh, I see.